Näin. Jatketaan sujuvasti sitten brändien maailmaan. Eli brändien kansainvälistyminen verkon kautta. Ja pyydän tähän lavalle sitten seuraavaksi brändit. Paulik, Laitilan virvoitusjuomatehdas ja Kyrö Distilleri, Kyröstä Lipiäisen Miika, Laitilasta Marko Mikkola ja Paulikilta William Löfblom. Tervetuloa. Aloitetaan samasta kuin äsken, eli lyhyesti, kuka olet ammatillisesti, mistä kotoisin ja mistä vastuussa nyt? Marko Mikkola, koko elämäni tehnyt vientikauppaa ja en ole kotoisin Laitilasta, vaikka edustankin laitilalaista firmaa. Olen Eurajoelta kotoisin siellä tällä hetkelläkin asun ja aamulla sieltä ajoin. Ja olen vastuussa Laitilan virvoitusjuomatehtaan viinistä kokonaisuutena, rakentamisesta nyt sitten sen johtamisen ja kasvattamisen. Ja kauanko olet Laitilassa ollut? Maaliskuussa tulee 7 vuotta. Miika. Hei, Miika Lipiäinen, yksi Kyrö Distillerin perustajista, saapunut tähän alkoholijuomabisnekseen lääketeollisuuden kautta ja sitä ennen oli kaikennäköistä PVC-kokeilua ja muuta. Että, tulin innokkaana harrastajana, nyt olen amatööri plus. Tulit alkoholi. Kyllä joo, tulin demand puolelta, supply puolelta. Tämä on ollut ihan hyvä vaihdos. Ja tällä hetkellä hoidan meidän UK- ja Aasian markkinoita ja sitten meidän rahoitus- ja viskikauppapuolta. Ja Vili? Joo, Vili. On Paulikilla ollut nyt vähän reilu 3 vuotta vastaan meidän niin group-tasolla verkkokaupasta ja digitaalisista kanavista, eli sekä siitä, että mitä someen laittaa, mikä draivaa sitä thumb-scrollingia tai sen pysäyttämistä siihen asti, että miten ohjataan meidän niin kuin myyntitiimejä tuolla vaikka onnistumaan Amazonissa, sitten UK:ssa ja Keski-Euroopan maissa. Paulikista sen verran, että mä tuun keskustelemaan ehkä eniten niin kuin tästä aiheesta meidän Santa Marian puolelta. Mulla on takosukat päällä. Meidän myydyin tuote on tortilla, ei kahvi, mutta sitten taas joka toinen kahvi täällä on juhlamokkaa, mitä saadaan nauttia täällä. Ja mulla on taustaa sitten kansainvälisestä niin kaupasta myös Unileveriltä ja sitten Amazonilta, niin haluan ehkä myös tuoda vähän esimerkkejä sitten siitä kokemuksesta, eikä vaan sitten Santa Marian tai meidän nykyisen niin osaamisen puolella. Oikeastaan voisin aloittaa semmoisella kysymyksellä, että te olette kuitenkin kaikki tavalla tai toisella, niin kuin, milloin Paulikin niin kuin vienti on alkanut silleen, tässä nykyisessä mittakaavassa, milloin se on niin lähtenyt? No siinä kesti vajaa 80 vuotta. Joo. Santa Marialla. Niin. Että 1911 Santa Maria rupesi tulemaan niin firmaksi. Ruotsissa niin monsten yritys ja 89 mun mielestä laajennuttiin niin Iikan lisäksi sitten muihin pohjoismaisiin kauppaketjuihin. Ja nyt me ollaan, niin kuin meillä on 13 niin officea ympäri Euroopan tällä hetkellä ja Santa Mariaa myydään niin kuin sen lisäksi vielä niin kuin 40 kansainvälisessä markkinassa ja ehkä kaukaisin mun listoissa on Singapore, missä myydään meidän tortilloita ja salsoja ja näin. No sitten mä en kysy sulta mitään, mutta kysyn sitten niin kuin vientikaupan tuoreimmilta tulijoilta siitä, että miten teidän niin kuin näkemyksen mukaan, millä tavalla suomalaiset toimijat näyttäytyy maailmalla? Onko teillä, jos mietitään tämmöistä niin kuin uusille markkinoille menoa, onko teillä mahdollisesti olemassa olevista joku esikuva, jos teidän mielestä niin kuin asiat on hoidettu hyvin? No, mä voisin vaikka, jos me niitä mainitaan, niin kyllä me esimerkiksi Marimekosta tykätään tosi paljon, että siinä on ollut erilaisia elinkaarivaiheita ja siellä on lähdetty eri aikoina hyvin erilaisilla kärjillä, mitkä on osittain relevantteja ihan meidänkin alalla, että on ollut
ollut tällaista celebrity-vetosta ja sitten on ollut kivijalkakauppa-vetosta ja tällaista niin brand experience-vetosta. Et siinä on monia hyviä juttuja koluttu matkalla. Ja me ollaan vielä sen verran pieni firma, että meidän resurssit ei ihan kaikkiin näistä keinoista riitä, mutta me ollaan nyt evoluution siinä vaiheessa, että me ollaan vasta nyt 9 vuoden jälkeen varsinaisesti aloittamassa business meidän viskillä. Ja siinä mielessä ollaan uudelleen niin kuin nuorina tässä vientiharjoitteen edessä, mutta alusta lähtien me päätettiin, että jos me ei haluta lähteä kilpailemaan niin sanotusti sinne kyykkyviinojen puolelle, niin Suomesta on päästävä pois. Me ollaan liian pieni markkina, liian pienellä ostovoimalla. Suomalaiset on liikaa kyykyssä. ja sitten sit meillä on tietysti niin kuin instituutio Alko, jota rakastan varauksettomasti, jos täällä on alkolaisia paikalla, niin sanotaan näin, että tarinankerronnallisesti me jäädään aika paljon vajaaksi, jos me ei sitten lähdetä täältä ulos. Joo, meilläkään niitä esikuvia oikeastaan ei ole, jos miettii ollut puolta, että Suomesta on viety Lapikultaa ja Amiraalia. Niidenkin vienti on Amiraali on hävinnyt kokonaan ja Lapikulta on tyrehtynyt, mutta mekin olemme firmana vielä pieni ja panimomaailmassa nuori, niin olemme keskittyneet sitten meidän omien vahvuuksien vahvistamiseen ja niiden korostamiseen niillä markkinoilla, missä näemme, että näillä vahvuuksilla voimme toimia. Mitenkä silloin niin kun edelleen, jos pysyn tässä niin kun tavallaan liikkeelle lähtövaiheessa, niin millä se ensimmäinen markkina on niin kun teillä valikoitu? Me just äsken niin kun, kuultiin, Juhana kertoi niin ruokapuksin suunnitelmista, että ne oli näitä itäisiä markkinoita, joissa oli niin vähäinen kilpailu, mutta kuitenkin niin kuin markkina koko itsessään oli kohtalaisen suuri. Niin minkälaisella niin attribuuteilla teillä on harkittu sitä, että mihin mennään? Minkälainen se on se päätöksenteon prosessi? Willi, jos haluat sanoa. Niin, mä voisin tuohon niin lisätä, että meillä on tietenkin tuo laajentuminen, mikä on ollut sieltä niin 90-luvun alusta, niin se on tosi perinteistä. Mennään keskustelemaan Albert Heinin kanssa ja haluttaisiko se Hollannissa ja haluatteko listata tämän tuotteen, se voi kestää 2 vuotta se juttu. Se mitä me ollaan jätty nyt niin kuin digitalisaation kautta on, että kun tämä kulutus on pirstaloitunut tosi paljon enemmän niin kuin eri kanaviin, sulla on Amazonia, sulla on Maatsmartia, sulla on Foodello Hollannissa sun muuta, niin ne keskustelut voi olla niin kuin tunnin mittaisia. Että listataan. Tai sitten se on self-serve. Sä vaan laitat ne kamat sinne Amazoniin myyntiin. Mutta sitten se enemmän muotoutuu siihen, että se on sitten, että miten sä saat sen niin kun trafiikin tulemaan siihen listaukseen siellä tietyssä kaupassa. Eli siitä tulee vaikeampaa. Eli miten se siellä, kun sulla on Amazonissa hakajat giniä, niin siellä on, en tiedä, 500 000 eri giniä, niin miten sä siellä teet sen pelin oikein. Eli se niin kuin vähän muovautuu, että se keskustelupöytään pääseminen on enää se niin kuin vaikea homma, jos miettii niin kuin kasvatusta e-comin tavallaan globaalisti, vaan se on sen trafiikin tuominen siihen sun listaukseen ja siellä sitten sen sun nichen ja sen sun oikean tavan löytäminen, mikä on se ehkä juttu. Jos miettii niin kuin verkkokaupan tapoja laajentua. Entäs minkälaisia ajatuksia on teillä ollut siis siitä, miten se valitaan se markkina, josta lähdetään? No meillä valinta on mennyt vähän sen, tai oikeastaan siinä on 2 linjaa, mikä on vaikuttanut siihen. Toinen on läheisyys, eli meillä on kuitenkin painava halpa tuote, juoma, on se sitten olutta tai sideriä tai mitä tahansa tölkkiä tai pulloon pakattua juomaa, niin läheisyys, jolloin meillä ensimmäiseksi markkinoissa valikoitui Ruotsi. Se onkin tämänhetkisistä, voi sanoa kumppanuksista, meillä on siellä oma yhtiö, mutta ennen koronaa syntyneistä malleista aina mikä on jäljellä, muut on muokkautuneet. Sitten toinen on se, kun pienenä firmana ollaan riippuvaisia osaajista, eli jokaisella meillä on oma osa-alue ja osaamme sen hyvin tai huonosti. Itse koen, että osaan Aasian erittäin hyvin, olen siellä asunut vuosikymmenen ja puhun Japania ja Kiinaa, jolloin meille luonnollinen aloitus Ruotsin ja Venäjän, mikä menetettiin,
mutta näiden lisäksi oli Itä-Aasia. Siellä oli valmiit verkostot ja osaan kieli ja kulttuurin ja sinne lähtö oli helppo. Vaikka se sitten taas aiheutti niin muut hankaluudet logistiikan ja Niin, kyllä, aivan. Mutta että tavallaan siinä oli tämä tämmöinen tuttuus. tuttuus. Joo. Kyllä, helppo aloittaa. Entäs Miika? No, meillä on ollut tällainen kaksiportainen lähestyminen, että meillä startti oli sen verran vauhdikas, että meillä tuli tällaista opportunistista kysyntää maailmalta aika paljon. Ja silloin kun aloitettiin, niin kiinikategoria on vahvassa nousussa. Ja viskihän on siinä mielessä niin kuin todella ihana tuote tehdä, että sä maksat ensin koneet, kalustot, seinät, sit sä maksat tynnyrit ja nesteet ja sit sä odotat 5 vuotta ja sit pääset joskus myymään, että on upea business käyttöpääoman kannalta. Mutta se Gini oli sen verran nopea lähtö, että sen selässä lähti sitten tällaisia opportunistisia markkinoita, mutta niistä me aina tiedettiin, että ne on enemmän oppimispaikkoja ja niiden on syytä pitää aika halpoina. Et sitä kautta ei merkittävää sellaista pysyvää kasvua tule, vaan se jää enemmän sinne niche-kuriositeettitasolla. Sitten kun me lähdettiin valitsemaan varsinaista ensimmäistä laajentumismaata, niin me tehtiin itse asiassa aika raskas tutkimustyö sen suhteen, koska tunnistettiin siinä, että just se trafiikkikysymys on se kaikista oleellisin. Ihan sama mikä kanava se on, verkkokauppa tai mikä tahansa muu. Jos katsotte baarimies on sellan taakse, niin kyllä siellä on enemmän kuin 2 pulloa, mistä valita ja sama etyylialkoholimolekyyli sinänsä kaikissa. Niin tämä tarinan läpimeno oli se meille ylivoimaisesti tärkein ja siinä me lähdettiin tekemään aika tällainen niin kuin jopa etnografinen tutkimus, että mikä meidän tarinassa resonoi, että tällaista sen tarinan arkkityyppi piti vaihtua. Me ei voida olla kotimainen Rags to Riches tai tällainen niin Heroes Journey-tarina muualla, koska siellä on paikallisemmat sankarit ja siellä on ne omat että mikä meissä resonoi ja missä se saadaan läpi helpoiten, ottaen myös tällaisia teknisiä faktoreita, niin kuin markkinakoko ja läheisyys ja näin poispäin. Ja sitä kautta päädyttiin sitten Saksaan. Olisi voinut olla se Tbilisi meillekin sinänsä parempi, mutta sitten me tiedettiin myös se, että me ollaan, siis viski on sukupolvellinen juttu, se ei ole mikään kvartaalijuttu tehdä viskibrändi tähän maailmaan, joka säilyy, niin me tiedettiin, että meidän pitää pystyä muuttamaan sitä kategoriaa ja sitä kategoriaa pystyy muuttamaan vaan niin sanotusti pelipaikoilta, siellä missä viskikategorian ja sen muokkautuminen noteerataan jotenkin, eli toisin sanoen akseli oikeastaan Lontoon Berliiniä. Niin Berliini oli sitten meidän ensimmäinen valinta ja siinä loppuvaiheella kisassa oli mukana sitten Amsterdam ja Lontoa ja Chicago. Ja tuohon mä voisin vielä lisätä sen, että meillä kaikilla tullut esiin se, että jos sä lähdet tekemään vientiä silleen niin kuin puolivillaisesti, että sulla ei ole joku, joka on firmassa niin kuin obsessed about it, niin siitä ei tule oikein mitään. Et se on niin kuin se ensimmäinen niin kuin steppi mun mielestä, niin kuin, että sulla pitää olla se tiimi tai joku, joka sitä ajattelee niin kuin 24/7. Et se jos lähtee niin kuin silleen tökkimään jonnekin Kiinaan esimerkiksi niin kuin silleen, että no tavataan kuukauden päästä ja sitten taas kuukauden päästä, niin siitä ei varmaan tule mitään. Tai lähtee rakentamaan Amazonia ja sitten käy siellä Amazon omassa kaupassa niin kuin tarkastelemassa, että onko mulla hakusanat kunnossa niin kuin kerran kuussa tai kerran kvartaalissa. Niin that doesn't cut it. Että se pitää olla vain joku. Meillä on ehkä se malli, mitä mä oon nähnyt eniten ja näin tuolta niin kuin Amazonin puolelta, niin ne firmat, joilla oli joku niin kuin todella innostunut nuori henkilö tai siis mid-senioriteet, eli joka pystyi niin koko päivän vaan miettimään sitä, että miten mä optimoin tätä niin kuin Amazonin hakua tai mitä mun pitää tehdä täällä markkinassa tai pitäisikö mun tehdä niin kuin kohdennusta vaikka vaan sinne Berliinin kaupunkiin niiden kauppojen ympäri niin kuin somessa, että saa sen trafiikin sinne oikeaan kauppaan, niin ne on niin kuin onnistunut. Jos niin kuin teema, jonka ympärillä me ollaan tänään niin kuin, tässä paneelissa on nimenomaan siis brändit ja niin kuin brändien vienti ja brändien mahdollisuudet. Puhutaan paljon mielikuvista. Vanha kansa on viisaasti todennut joskus, että Suomi ei ole urheiluhullua kansaa, vaan Suomi on menestyshullua kansaa. Ja Miikalta olisin erityisesti kysynyt siitä, että teidän, niin kun, se miten te niin breikkasitte yleiseen tietoisuuteen, niin sehän tuli nimenomaan tämän niin kuin kilpailumenestyksen kautta. Jos itse mietin historiasta, mainittu niin kuin Lapin kullan vientihän perustui siihen Le Monde Selection
mitaliin, joka oli siinä kaljapullon etiketissä isosti mainittu. Mistä, Miika, tämmöinen strategia, kenen idea, että lähdetään kilpailemaan, tämä on se reitti? No se, ensinnäkin sanoisin, että se on hyvin sinänsä selkeä pivottikohta siinä meidän lähtövuosina, tämä maailman parhaaksi Gin Tonic Giniksi valituksi tuleminen, mutta se ei ollut se leviämisen mekanismi. Sen niin kuin yksittäisen asian taakse piiloutuu sellainen 500-600 käyntiä ravintoloissa, jotka kulminoitu siihen, että ennen kuin se uutinen tuli ulos, niin minä ja ne mun perustajakumppanit, jotka oli silloin töissä, niin ravattiin ihan jokainen meidän asiakas, joka oli koskaan meiltä ostanut tai edes koskaan ottanut meidät vastaan. Ja vietiin niille pikku punottu kori, missä oli meidän pulloja, karpaloja ja rosmariinia, ja sanottiin, että tästä tulee niin kuin tosi suuri juttu. Ei voida vielä sanoa, että mitä tästä tulee tapahtumaan, mutta näette varmaan pian. Ja sitten rukoiltiin, että niin joku mediassa suostuu ottaa tämän, ja sitten mentiin hakkaan niitä ovia. Ja me ratkaistiin siinä samalla sellainen paljon tärkeämpi kysymys kuin mikään kilpailuvoitto, ja se kysymys oli se, että mistä kukaan tietää, mitä sä juot, kun sun juoma tulee baaritiskiltä pulloja läheltä pois. Ja tämä oli se ylivoimaisesti tärkein juttu, jossa se periaatteessa se kilpailuvoitto oli se jäävuoren huippu, mutta sen takana tapahtui tosi paljon. Ja sen takia mä oon en mitenkään paheksu sitä, mutta et vähän se sisällä pistää, kun mulle tulee joku sanoa, että hei, nyt me voitettiin tää juttu ja nyt tästä tulee tosi iso, ja sitten okei, no ehkä. Mutta että onhan Koskenkorvalla varmaan joku 200 palkintoa, jos täällä on joku anoralainen, varmaan tiedätte, ja ei se vienillisistä ole johtanut ainakaan mihinkään, tai siihen, että jollain tavalla pystytty uudelleen luomaan sen juomaan. Freudilainen, sellainen national hero status siitä. Niin, mutta siis jos mä sitten taas mietin sitä, koska siis itse mielen asian niin, että te ette veisi yhtään mihinkään, jos teillä ei olisi sitä brändiä. Ja sitten tavallaan sen brändirakennuksen kannalta se on äärimmäisen oleellista. Itse muistan hyvin syvimpään korona-aikaan, olin siis Päijänteen rannalla, meillä oli vuojana ja sieltä vuokramökki, koska ei kestetty tätä sitä meininkiä, mitä se oli kerrostalossa siihen aikaan. Ja mulle se brändi näyttäytyy teidän osalta silloin siinä, että me saatiin siis lahjaksi yksi pullo Kyroa. Sitten me oltiin siellä mettän keskellä siinä mökissä, niin mä itse menin sitä Päijänteen jäästä hakkaamaan jäätä siihen drinkkiini, lumet pois ja sitten se Päijänteen jää sieltä. Mettästä hain katajaa siihen ja onneksi pakkasesta löytyi tällä kertaa oli puolukoita, mutta oleellista oli kuitenkin se, että saatiin tämmöinen simuloitu suhteellisen luomu tämmöinen villiruokaversio Kyrön drinksusta. Silloin mun mielestä se brändi on silloin aika jykevä, jos ikään kuin tällaiseen että se ei ole todellakaan pelkästään se juoma, se ei ole se maku, se ei ole se, mistä se palkinto tuli, vaan siinä on ikään kuin kaikki ne mielikuvat, mitä siihen liittyy. Ja nyt sitten tavallaan, kun mennään uusille markkinoille, niin sehän on kuitenkin se, mitä ihmiset ostaa. Mutta miten ne tulee tietoiseksi näistä ylivertaisista brändeistä muuten kuin tämmöisen kilpailutoiminnan kautta? Tämä on varmaan meidän alalla, mä en tiedä miten se teiltä tuntuu, mutta ainakin oluessa ja meillä niin se on se verkkokaupan suurin ongelma, että me ollaan erittäin kokemuksellinen kategoria. Maistaminen on ihmisille aisteista väittäisin oikeastaan se intiimein tuntoaistin ohella, koska mehän ei edes voida kuvailla periaatteessa makua suoraan. Meillä on sellainen lingvistinen, siis kielellinen kynnys siinä välissä. Me sanotaan, että joku maistuu joltain toiselta. Ja me yritetään herättää siinä kuulijassa jotain samanlaista kaikuperää siltä, että miltä se vaikka mummon omenapiirakka on maistunut tai miltä vasta poimittu metsämansikka maistuu tai niin edespäin.
Ja jos me jäädään verkkokauppatasolle, niin alkoholia on tuolla liikaa. Ei ihan 500 000, mutta 2200 aktiivista Gini-brändiä taisi olla UK:ssa toiminnassa, niin jos sä et pysty rakentamaan eri kerroksia siihen sun kokemiseen, niin kyllä siellä turpaan tulee. Ja meillä taas se on niin, että kun me halutaan olla siellä viikoittain siellä ostoskorissa, niin kun ollaan lähdetty laajentumaan niin Santa Maria brändillä, niin sehän on Ruotsissa syödään takoja perjantaisin. Se on perheen kanssa yhteinen hetki lapset tykkää, kun ne saa sählää niiden maisseen ja sen jauhelihaa ja kaiken sen kanssa ja lähtöjen kanssa ja sotataan ja se on fine ja faija ei vedä kilareet siihen, vaan nyt on perjantai otetaan chillisti. Mut sitten se on muovautunut muissa maissa. Perjantai Norjassa, niin siellä syö pakastepizzaa, tänne syö pizzaa. Sitten taas Tanskassa se on muovautunut Taco Tirsdagiksi, eli Taco Tuesdays, eli se on enemmän tämä jenkki-juttu. Sitten taas Hollannissa, niin vaikka me ollaan Tex-Mexissä kategorian johtaja siellä, niin hollantilaiset miettii sitä kategoriaa wrappein. Eli niin ottaa sen lätyn ja tunkee sinne mitä tahansa väliin. Eli niille se on taas muovautunut sellaisia, että sun brändin kyvykkyys ja sun myös vaan tähän sun elämäntuntuun ja ymmärtää sen lokaalin näitä kulttuurisia eroja ja löytää, että miten se sun brändi muovautuu sinne lokaaliin yleisöön ja miten sä löydät sen USP, joka on heille relevantti. Ja varmasti myös kaikilla meidän brändeillä tässä lavalla, niin ei me olla se Suomi-brändi, tai niin kuin tuli esillekin, niin me ei olla se tasan sama brändi täällä kuin ulkomailla. Se pitää löytää se kulma ja oikea kulma, mikä sitten ytyy sinne paikalliseen kuluttajaan. Paljon te teette kuluttajamarkkinointia perinteisessä kanavassa? Paljon. Ja siis se on just se miksi, että vähän niin kuin Anni mainitsi tuossa, että sitten se kuluttajaryhmät niin pirstaloituu sitten, että kuka ostaa fiksuruuasta, kuka ostaa Food & Marketista, kuka ostaa sieltä Hyperistä, näin, niin miten sitten tehdään se markkinointi ja se fyysinen availability sitten kaikille, että sä oot siellä jokaisessa markkinassa. Jos me ollaan aktiivisia joissain näistä kanavista, niin silloin me voidaan periaatteessa sanoa, että me peitetään silmät yhdeltä kuluttajaryhmältä, joka ostaa yhdellä tavallaan kulmalla ja ajatuksella sitä kanavaa. Tämä teidän brändin vahvuushan tuli sikäli tässä itselleni ilolle, että vuosi sitten, kun asiasta keskusteltiin lavalla, niin mä silloin tulin siis vahvistaneeksi sen, mitä Willi sanoi siitä, että että se on lasten juttu hyvin pitkälti niin kuin meilläkin. Se tortillojen kanssa peslaaminen, jossa yhteydessä sitten kun itse ilmaisin tuskaani siitä, että meidän perheessä isä yrittää aina, että isä on se, joka käy laittaa sen mausteen määrän siihen lihaan, koska mä en siedä sitä makua, se on niin kaiken alleen peittävä ja vaan yksi. Sitten Willi teki kulttuuriteon ja opasti sitten moderaattoria ja sanoi, että ei pidä paikkaansa, että itse asiassa valikoimaa on huomattavan paljon. Ei ole pelkästään sitä kuivapulveria, vaan että oli nestemäisessä muodossa olevaa tahnaa ja niin edelleen, jota kokeiltiin, joka nyt sitten, jos ilmaisu sallitaan tässä yhteydessä, tuli lihaksi myös eilen, koska kun lapset kysyivät, että mikä keikka sulla on huomenna, ja sitten mä sanoin, että se on sama kuin vuosi sitten, niin meillä oli sitten eilen illalla myös niitä samoja tuotteita, joista, no joo, itse asiassa kyllä, joo. Ja edelleen lapset tykkää hirveän paljon siitä puuhailusta, joka siihen ruokaan liittyy. Se on integraali osa mun mielestä lapsiperheen elämää. Siinä on vaihtelua, siinä on tekemistä, siinä vanhempien kannalta kustannusten hallinta on suhteellisen helppoa niiden raaka-aineiden osalta, että se toimii hyvin. Palaan Laitilan osalta tuohon äskeiseen kysymykseen brändin merkityksestä. Nyt Ruotsin mä ymmärrän, siis sikäli, että jos mä mietin Laitilan brändiä, niin mulle Laitilan brändihän on siis nämä retro-nostalgia-limpparit, jotka tuli. Ja sitten muistan erittäin hyvin
sieltä niin kuin suurin piirtein 10 vuoden, vai vajaan 10, no ei, joo, vähän yli 10 vuoden takaa ne Ramin tarinat siitä, niin kuin, miten kävikin ilmi, että kukkoulut sopi keliaakikoille oikein hyvin. Ja sitten se, mitä tässä välissä tapahtui, oli se, että me yhtäkkiä huomasimmekin kaikki olevamme vähän keliaakikkoja. Ja se gluteenittomuustrendi karkas käsistä aivan täysin. Mikä on se niin kuin brändillinen kärki, jolla Laitilan kaltainen yritys sitten ikään kuin menee uuteen markkinaan? Mikä se on se niin kuin, verrattuna niin tuohon, mitä Mika kertoi Kyröstä, niin mikä teillä on niin kuin se juttu? Kyllä se on tämä, mitä sä just kuvailit. Eli gluteeniton olut. Kukko kun oli ensimmäinen täysmaailmasolut koko maailmassa, joka voi sanoa olevansa gluteeniton. Ja meillä on iso valikoima erilaisia oluttyyppejä, jotka ovat gluteenittomia, ja sitä kautta ollaan esimerkiksi nyt edetty meidän tällä hetkellä tärkeimmällä vientimarkkinoilla Saksassa, jossa saksalaiset panimot, joita on pari tuhatta, eivät ole ollenkaan tajunnut, että maailman eniten olutta juova kansa, niin siitäkin kansasta 2% on keliaakikkoja. Niin, siellä on 2 olutta, jotka ovat siellä paikallisten panimoiden tekemiä, ja nyt meillä on siellä jo 3 erilaista olutta Suomesta. Pienenä panimona Suomesta saksalaistyyppisiä oluita, Tölkissä, mikä ei ole ollenkaan saksalainen formaatti, varattuna vielä 24 salkkuun, mitä ei ole kenelläkään muulla siellä, niin olemme pystyneet kasvamaan joka vuosi, mitä nyt on 3 vuotta käynnissä. Ja kun Amazon oli se meidän aloituspaikka siellä, niin siellä on kaikilla 3 tuotteella jokainen 2 viikon jakso parempi kuin edeltävän vuoden 2 viikon jakso. Eli me ollaan löydetty se paikkamme just täällä meidän hyvin niche jutullamme. Mikä se niche-volyymi on niin kuin verrattuna sitten taas vaikkapa Suomen niin kuin koko markkinaan? Saksassa siis, niin kuin, että jos miettii sitä siivua, joka sieltä tuolla argumentilla on mahdollista niin kuin ottaa, niin mikä sen siivun koko on, jos vertaa niin kuin Suomeen? Jos kaikki keliaakikot Saksassa rupeavat juomaan kukkoa tai siis siirtyvät juomaan gluteenitonta olutta, niin kyllä se lähenee aika lähellä sitä myyntivolyymia, mitä meillä on koko pienpanimo-kentällä Suomessa. Se kuuluu kuitenkin saksalaisen kulttuuriin eri tavalla kuin meillä. Ja siellä aloitetaankin 2 vuotta aikaisemmin laillisesti juomaan sitä. Niin, ja siis se on helppo niin kuin kuvitella, että Saksassa saattaa olla siis kulttuurillisesti melko kurja paikka olla keliaatikko, jos ikään kuin sä oot kokonaan ulkona siitä niin kuin olut osuudesta siinä kulttuurissa. Kyllä, ja se on muutenkin, että Saksa on hyvin myöhäisherännäinen tässä keliaakikkojen palvelussa, että siellä gluteenittomia tuotteita on vähän verrattuna kaikkiin naapurimaihin. Länsi-Euroopassa, jopa Etelä-Euroopassa, Italia ja Espanja ovat hyvin täynnä gluteenittomia tuotteita myös olutpuolella, mutta heillä siellä sitten ollut taas jo täysmaailmasolutta, että siellä jotain tärkkelystä, ja tärkkelyssä ei sisällä gluteenia. Ja toi on ehkä se, niin kuin, se, että miten pääsee sinne alkuun se ulkomaille, se nichen löytäminen ja se fokus on niin kuin, tosi tärkeä. Että jos sä niin kuin, yrität myydä koko sun portfolio niin kuin spread yours to sell thin, niin sä et pysty niin kuin, sitä pientä markkinointipanostetta tai isoakin niin keskittää siihen yhteen juttuun, ja sä et saa konvertoitua mitään niin kuin kuluttajakuntaa sun tuotteille. Ja kuitenkin kaikilla meidän niin on, niin me toivotaan, että se on toistuvaa ostoa. Eli joku rakastuu siihen gluteenittomuuteen, Kyrönjiniin tai meidän Tex-Mex-tuotteisiin tai mausteisiin, niin siellä pitää keskittyä. Ja sitten kun sä saat sen niin kuin jonkun ostajakunnan tai se voi olla myös alueelle, sä saat myytyä se niin kuin vaan Berliinissä, niin sitten se rupeaa siitä niin laajenemaan. Sitten sä voit ruveta miettiä, että sulla on varaa investoida niin kuin lisää portfolioon tai lisää niin kuin juttuihin sen ympärille. Mutta jos sä yrität lähteä etenkin tuonne niin Amazon-maailmaan ja myydä 100 tuotetta, niin ei tuo onnistu. Vaan sun pitää valita 3 tai 2 tai mielellään 1, mitä sä lähdet myymään. Ja sitten kaikki tämä, mitä Miika sanoi, että se niinku ympärillä oleva niinku hypetys ja peli siellä niinku sosiaalisessa mediassa tai paikallisessa kortteleissa, niin
sitä ei pidä niin kuin jättää huomiotta. Siitä me päästäänkin nyt sitten niin kuin pienempien näkevien brändien markkinointipuoleen. Eli siis niin kuin Vili sanoi, että heillä on suoraa kuluttajamarkkinointia olemassa niin kuin perinteisissä kanavissa, ikään kuin brändiä rakennetaan sitä kautta. Oletan, että en oleta väärin, jos on sitä mieltä, että hirveästi ei niin bussipysäkkimainoksia teillä tuolla muualla maailmassa ole. Niin mitkä ne on niin kuin ne markkinoinnin valinnat, joilla ikään kuin se tuodaan se tuote niiden uusien tavoiteltavien markkinointikuluttajien tietoisuuteen? No joo, ei meillä tosiaan tällaista niin perinteisissä kanavissa tai out-of-home hirveästi ole. Me ollaan nyt tietääkseni ainakin ainoina suomalaisina tuotteina Waitrosein hyllyssä edelleen meidän Kinille ja kermaliköörillä ja siihen sellaisena kivana kynnysehtona oli, että me järjestetään yksi tällainen kampanja ja sanotaan näin, että sen niin kuin ROI nyt ei ollut kovin kummonen, että sitten jos Alko meiltä kippaa, niin K ja S:n edustajat, please, älkää pakottako pieniä brändejä tällaisiin juttuihin. Et meillä se lähtee sieltä kokemuksen kautta, että me ollaan tehty paljon, etenkin post-korona meidän alalla, sanotaan, että etenkin viskissä, niin on tullut suorastaan sellainen viha tällaisia etätastingeja tai online-tastingeja ja muita kokemuksellisia yritelmiä vastaan ja jengi on palannut kaduille, on se sitten Berliinissä tai Lontoossa tai missä vaan, joskaan ei samassa määrin kuin ennen koronaa vielä, ei Meksikoa lukuun ottamatta mikään suuri alkoholimarkkina toipunut vielä pre-koronatasolle edes, mutta kyllä me ollaan tehty paljon tällaisia, vaikka mitä täälläkin oli Taste of Helsinki aikana, vähän sen tyyppisiä juttuja, sitten me ollaan tehty tällaisia adjacent niin sanottuja showta, että me menestytään tosi hyvin yllättäen kahvitapahtumissa sekä viskillä että kermaliköörillä. Mikä se linkki esimerkiksi viskillä on kahviin? Ihmiset tulee kiinnittämään... Vai sanotko vaan sen takia, että Paulikin sitä vieressä? Juuri näin. Ei vaan siis ihmiset tulee, mikä ikinä tapahtuma, mihin ihmiset tulee keskittymään jonkun asian makuun, on meille hyvä paikka. No. Ja sen sijaan, että me mennään kolumaan kaikki perinteiset viina-alan showt läpi, niin tällaiset rinnastettavat, missä meidän tämä elämänmakuinen tarina ja visuaalinen kerronta ja muu pääsee sen maun ohella vähän niin siihen ympäristöön poikkeuksellisella tavalla esiin, on meille tosi hyvä. Ja sen lisäksi me sitten järjestetään erilaisia suorasamplauksia meidän sitä asiakkaiden tiloissa, on sitten baareja tai kauppoja tai niin edespäin. Ja sen lisäksi on sitten aika paljon muita erilaisia tarinankerronta- ja PR-kanavia, mitä me sitten jahdataan. Entäs Laitila? Joo, meilläkin nyt Saksassa tehdään paljon erilaisia toimenpiteitä, mitä täällä Pohjoismaissa ei oikein alkoholituotteiden kanssa pysty tekemään. Ja niin kuin tuossa Miika sanoikin, niin tärkein elementti siinä, varsinkin kun kuluttajille yritetään tuotetta ja brändiä myydä, on, että he saavat maistaa sitä. Meillä on esimerkiksi Pohjois-Saksassa nyt muutamia Edeka-kauppoja ja sitten aloitettiin Berliinissä Ketrenki Hoffman nimissä juomaketjussa ja siellä ollaan jakamassa tuotteita. Meillä on olemassa Saksassa tällainen Bierwagen, mitä aina viedään kauppojen ulkopuolelle. Sieltä jaetaan ilmaisia näytteitä, kun tällainen kaikki on siinä ihanassa maassa sallittua, niin ja kauppojen sisällä järjestetään maistatuksia ja sitä kautta saadaan sitten kuluttajat tutustumaan siihen tuotteeseen maistamalla. Siellä on siis konsulentteja, jotka ojentavat. Joo, kyllä. Meillä on aika tehokkaita konsulentteja. Meillä on hyvä partneri siellä, joka hoitaa sen. Mutta ja sitten sosiaalinen media on semmoinen, mihin me pistämme kaikki paukut sen brändin yleisen markkinoinnin. Ja tuossa meille se on enemmänkin me ollaan muovauduttu siihen, että kun tämä pirstaloituu tämä ostaminen eri niin kuin kanaviin, niin tällainen niin kuin occasion-based marketing, vähän niin kuin sä kuvailit, että sieltä kahvi hypetyksessä siellä on ne baristat, niin miksi ne ei kokeile sitä viskiä myös, koska barista juo viskiä perjantai-iltana, ei juo kahvia perjantai-iltana.
niin samalla tavalla, että jos on nyt rugbyn World Cup oli tuossa juuri ja näin, niin sitten kaikissa niin kun, mä olin konferenssissa tuolla Briteissä, niin siellä on niin tämä retail-media, että no miten sä teet siitä jutusta ison, miten sä teet Halloweenista ison ja miten sun brändi niin mätsää siihen tarinankerrontaan juuri nyt, niin se menee enemmän ja enemmän siihen ja se ehkä niin vaatii sitten, tai siinä on ehkä oletus siitä, että mikä on niin myös kaupan median kyvykkyys tehdä tällaisia niin kuin, lähtöjä ja sitten se voi olla, että niin kuin yksittäinen, täälläkin on paljon niin kuin kauppiaita näin, niin onko se sitten Sittarin someen joku juttu vai onko se sitten sinne Foodoraan tai Voltin, niin kun istut katsomaan Suomen matsiin, niin sitten päivällä tulee, että hei, no tilat täältä niin kuin kaveriporukalle kokosi juttu ja takot ja kaikki siihen, että se niin kuin yksi painallus ja sulla on niin kuin kaveriporukalle hyvä ilta. Niin se menee enemmän sellaisiin niin kuin lohkottuun ja pirstaloituneisiin niin kuin mediatekoihin ja lähempänä sitä ostoa tai sitä niin kuin tarvetilaa sitten. Että se ei aina ole sellaista niin kuin luukuttamista TV:tä tai sitä emotionaalista tasoa, vaan se retail media tulee kasvaa ihan tosi paljon niin kuin lähivuosina. William on muutaman otteeseen nyt maininnut ison A:n, eli Amazon, joka kuuluu sun niin kuin, omaan työhistoriaan. Kysyn oikeastaan ennen kuin päästän sut kertomaan, miten asia on, niin kysyn muilta, että miten, niin kuin, minkälainen suhtautuminen, minkälaisia suunnitelmia, minkälaisia ajatuksia itsellä on viennin suhteessa Amazonin kauppapaikkana? Joo, meille, kun emme ole pystyneet kotimassa verkkokauppaa harjoittelemaan, niin meidän ensimmäinen harjoitus verkkokaupan kanssa oli Taobao Kiinassa ja elettiin korona-aikaa ja ei päässyt matkustamaan. Mietin sitä Saksaa, mitä oltiin silloin 2020 tammikuussa Grönevahella kumppanin kanssa mietitty, että millä tavalla otetaan sitten koronavyöry päälle ja lähdin sitten miettimään, että miten me voisimme sitä muulla tavalla kokeilla ja tuli mieleen sitten Amazon ja samaan aikaan meidän kumppani siellä Berliinissä myös oli pähkäillyt tätä asiaa ja lähdimme selvittämään, että mitä se vaatii ja totesimme, että se on se meidän tapamme tulla markkinoille, koska meidän ensimmäisen aallon asiakkaat ovat ne keliaakikot siellä Saksassa ja he ovat joka alueella. Meidän pitää pystyä sitä berliiniläistä, kölniläistä tai müncheniläistä keliaakikkoa palvelemaan samalla tavalla, niin Amazon on se tapa, millä me pystymme sen tekemään. Ja vaikka se ei ollut kovin halpa keissi, kun meidän piti tehdä saksatölkit ja kaikki muut siihen, niin näimme sen, että se on se meidän tapa nostaa brändi näkyville meidän tärkeimmän asiakasryhmän. Ja tavallaan valtakunnallisesti pystyy palvelemaan pientä niissä. Samalla tavalla kaikkia. Miiko? Meille Amazon on ollut ihan hyvä kanava UK:ssa ja Saksassa molemmissa. USAssahan ne ei saa siellä alkoholia myydä oudon lakisysteemin vuoksi. Ranskassa aloittaa nyt tai on aloittanut jo ja Italiassa. Et kyllä me Amazonia laajennetaan tästä eteenpäin. Ja vähän sama kuin Laitilalla, että tämä Suomen toimintaympäristö on tehnyt meistä tosi hyviä tarinankertojia itsestämme, mutta ei niin hyviä tarinankertojia meidän tuotteesta, koska täällä lain mukaan kaiken yli 16-pinnasen markkinointi on kielletty ja that's it. Joten meidän pulloja ei esiinny juurikaan meidän kuvissa ja näin poispäin. Et me aloitettiin oikeastaan se urakka sitten tällaisella meidän brändivideolla. En tiedä näkyykö se vieläkään Suomessa YouTubessa, ehkä se näkyy. Mutta että siitä tuli suositus. Se meni Johnny Walkerin vastaavasta brändivideosta ohi aika nopeasti. Tähän se oli 1,2 miljoonaa viewta pääsääntöisesti orgaanisesti. Ja se oli meille tosi hyvä startti kaikelle verkkokaupalle. Milloin tämä oli? Tämä oli 2019 lopulla julkaistiin tämä 20. Siellä just hyvä ajoitus sinänsä. Mutta että Amazonissa kyllä meillä on vielä selvästi tsempattavaa siitä, että miten meidän assetit vaikka taipuu sinne, että miten me tuodaan sekä meidän tarina että tuote esiin tarpeeksi kompaktisti siellä ja näin. Ja sielläkin se sitten Discoverista maksaminen, meillä ei ole ihan samalla tavalla selkeitä nicheä kuin vaikka gluteenit on,
mutta kyllä meilläkin löytyy sitten omat yleisöt ja siinä on erinäiset Vennin diagrammit, voidaan piirtää siitä, että missä kohtaa tällainen vähän niin kuin Pohjoismaan design-fiilistely, tällainen niin kuin Nordic Wellness-ajattelu ja näin. Ja sieltä me löydetään kyllä aika hyvin se oma porukkamme. Ja Amazon palvelee sitä ihan kohtuullisesti, joskin kyllä siinä nähtiin sellainen valtava koronapiikki. Ja nyt vähän kun kuultiin Foodoran esimerkistä, että nyt Amazonista on tullut aika lailla bargain shopping kanava, kun puhutaan meidän kaltaisesta, meidän hintapisteen slow moving consumer goodsista. Ja sitten se niin kuin super premium ostaminen ohjataan etenkin viskissä dedikoituihin kanaviin. Nyt ylipäänsä vastaamaan sitten kaikkiin näihin, eli temppuja, miten se tehdään. Niin, no, voitaisiin ottaa viikon seminaari tästä. Mutta mä näen se, että se niin kuin, juuri näin, että se pitää olla se keskittyminen siellä, mutta mä lähtisin ihan suoraan siitä, että miten mä näin brändeen tulevan. Yksi hyvä esimerkki oli tällainen ruotsalainen snacking-brändi Nix, jonka mä toin Amazoniin silloin alkuvaiheessa, kun mä olin siellä töissä. Ja ne tekee niin kuin siis stevia-perusteisia suklaapatukoita. Heilläkin on se niche, että se on sugar free. Niin he palkkasivat ensinnäkin yhden tyypin, joka oli vastuussa siitä Amazonin platformista. Pierre mietti vaan Amazonia ainakin 9 kuukautta. Se oli niin kuin epäonnistuminen. Sitten toinen oli se, että he toi todella niin kuin terävän kärjen heidän tuotteille. He ei tuotu kaikkia tuotteita. Ja sitten ekojen palavereiden kanssa, kun meillä oli, niin me jaettiin heille, että jengien pitäisi päästä maistamaan näitä. Ja he yritti myydä niin kuin 12-packia, vai jopa 20-packia, jotain yhtä niin kuin patukkaa. Ja me sanottiin, että no voitteko te tehdä niin kuin 6 eri niin kuin maun mixpackin, niin silloin se niin kuin barrieri ihmiselle ostaa, että no mä saan jollekin perheestä tunnettua, niin josta mä en tykkää. Että kaikki on niin kuin ostanut näitä, mikä se nyt on se Marsin paketti, missä on Bounty, Milky Way ja näin, sitten Bountyt jää pöydälle ja sitten mun vaimo tulee ja rohmuu ne siitä. Niin tää niin kuin ajattelumalli. Niin optimoi sun portfolio. Sitten logistinen puoli on tosi tärkeä, että lähdet sä myymään itse Amazonilla vai yrität mennä sit sieltä niin vendoripuolelta, niitä logistisia malleja on paljon ja sit sulla on paljon niin partneriverkostoja, että sä voit joko tehdä sen jonkun distribuuttorin kautta tai kumppanin kautta, sä voit tehdä sen itse tai lähettää suoraan tehtaalta Kiinasta sen sinne Amazonille. Et siinä on niin monta mallia, mutta siinä ehkä tärkeintä on miettiä se, mitä Miikka niin touchasi tuossa, että miten sä markkinoit. Eli logistiikka on niin yksi juttu Amazoniin, mutta sitten, että miten sä keskityt siihen markkinointiin ja siihen niin kuin trafiikin viemiseen niihin listauksiin, joko siis Amazonin sisäisillä retail-median keinoilla, eli sponsoroidulla haulla, displaylla näin, tai sitten teet sä tosi vahvaa niin sosiaalista mediamarkkinointia, missä sä kehotat jengiä menemään siihen listaukseen, linkität suoraan, että jos se on sitten Hampurissa on se niinku sweet spotti niistä niinku Nordic-fiilistelijöistä, niin sitten pushaa koko sun sosiaalisen median rahat hampurilaisiin, hipstereihin ja suoraan linkkiin Amazoniin. Ja sitten niinku siitä se lähtee kasvamaan. Ja jos se keihäänkärki tuotteet, mitä sanoin aikaisemmin, fokusoi, ymmärrä sitä kuluttajaa siinä markkinassa, mitä ne haluaa, niin luo se tarinankerronta niiden tuotteiden taakse ja panosta tosi paljon siihen tarinankerrontaan se Amazonin sisällä, koska huonot listaukset ei koskaan, vaikka sä kuinka paljon maksat, niin ei nouse ylös, koska ne ei ole experiential ja sulla ei ole kultakuvaa, sulla ei ole videoita, sulla ei ole storya. Niin, optimoitua SEO-optimointia ihan niin kuin Googlessa, niin se ei vaan nouse siellä listauksessa, sä maksaa itseksi kipeäksi, että ne nousee siellä listauksessa. Minusta meidän pitäisi olla semmoinen niin kuin sääntö tässä tapahtumassa, että yleisöllä olisi ainakin yksi kysymys aina jokaisessa segmentissä. Nyt olisi mahdollisuus sellaiselle lyhyelle kiitos, kysy vaan. Alisääkään Nestissä. Lähinnä Miikalle tuossa työssä. Oletko kokeillut tämmöisiä cross-lifestyle-tapahtumien yhdistämistä myös sitten juonteessa? Puhuit kahvitapahtumissa, mikä toimii, mutta ihan samalla lailla, jos puhutaan muotia tai mitä tahansa muuta, niin se ilmiö voidaan rakentaa. Mikä se sana oli? Lifestyle. Ei kun se cross. Niin. Joo, sain pointista kiinni. Joo, ollaan tehty aika paljonkin, että me ollaan tehty, no, muun muassa edellä mainitsemani Marimekon kanssa ollaan
Paris Fashion Weekia ja tällaisia, että niissä on sitten taas se riski, että se juoman anonymiteetti siellä lasissa kasvaa tosi nopeasti, että siinä vaan halutaan joku tunnelman elevaattori ja sitten me huomataan, että me ollaan edelleenkin pieni firma, joka on nyt vaan päätynyt jakaa aika paljon tuotetta ilmaiseksi ja se ei ole yleensä ihan kauhean hyvä keino, mutta kyllä me tehdään tosi paljon silloin, kun me nähdään, että meidän audienssit on jonkinnäköinen matchi. Ja en mä usko, että meidän pitää sitä yleisön kehittämistä tehdä tosi aggressiivisesti näitä reittejä digitaalisesti kaikkien muita kautta. Että jos me ajatellaan Amazonia kanavana, niin mä oon myös advisorina tällaisessa brittiläisessä CBD-juomabrändissä, joka huomasi koronan myötä, että koronan aikana heidän oma D2C-kanava veti tosi hyvin, niin kuin aika moni D2C-brändi huomasi. Ja sitten heti kun jengi palasi takaisin kaduille, niin mulla onkin tämä Amazon Prime Membershipia ja enää mulla ei ole niinku aikaa selailla individual siteja ja palata Amazoniin. Ja ainoa, joka pystyy haastamaan sen, että Amazonilla on jo se kaikki yleisö, on julkikset. Ja nekään ei kaikkialla. Et jos ajatellaan Jenkkejä, Koreaa, Kiinaa, niin siellä ainoa, joka pystyy periaatteessa murtamaan sen Amazonin vallan siitä, että heillä on jo kaikki yleisö maailmassa, on tyypit, joilla on se ehkä jopa vielä laajempi yleisö, mutta sellainen yleisö, joka seuraa niitä joka päivä. Ja sitten Dwayne The Rock Johnsonin kylkeensä yhtäkkiä pystytkin polttaamaan kiinni tekilan, ja josta tulee maailman kovin viinalaunchi ikinä. Ja se on niinku toi Amazonin valta tässä tilassa, että me ei ikinä, vaikka kuinka kultivoidaan yleisöä, me ei ikinä päästä lähellekään noita tasoja. Meillä pitää olla tosi fokusoitunut yleisö, joka löytyy sen jonkun lifestylein tai lifestylien kohtaamisen kautta ja hyväksyä se, että se tulee aina olemaan niche ja sitten tehtävä sitten enemmän tällaista niin vähän taktista ja muuta työtä sitten meidän myyntikanavien kautta, on ne sitten Ocado tai Amazon tai Waitrose tai täällä tulevaisuudessa ehkä enemmän vielä SEK tai Alko vähintään. Näin. Hienoa. Kiitän yleisökysymyksestä ja ennen kaikkea kiitän panelista ja keskustelusta, joka erittäin hyvin nosti kyllä sen niin kuin otsikon mukaisestikin brändin merkityksen tässä kaupankäynnissä. Kovasti paljon kiitoksia.